kierros numero 5, KUPS VPS ja lopputulos 3-1. Haastateltavana täällä Sebastian Strandvall ja päävalmentaja Jussi Nuorela. Lähdetäänpä purkamaan peliä. Millä pelisuunnitelmalla lähditte liikkeelle? Millä pyritte KUPSia horjuttamaan tänään? No osin kärsivällisellä puolustuspelillä sillä lailla, että tiedettiin, että KUPS on erittäin hyvä pitämään palloa silloin, kun he sen haluaa ja rakentaa pitkiä hyökkäyksiä, niin olla se maltti siinä ja pitää ne samalla pois vaarallisilta alueilta. Mutta sitten samalla myös pitää siitä meidän omasta systeemistä kiinni, että antaa silloin, kun paikka tulee, niin sitä hyvää prässiä sitten. Ja hyödyntää tietysti tilanteet, että tärkeitä näissä peleissä, kun on vastusta. Et ollut ensimmäisellä puolella kentällä, mutta miltä se näytti se ensimmäinen puoli? No ihan ok, mutta se mikä lähinnä oli vähän huonompaa oli se oma pallollinen peli sitten. Ei KUPS luonut sillä niin paljon paikkoja, vaikka piti enemmän palloa. Et se mikä jäi puuttumaan aikalla jaksin, oli se oma pallollinen peli sitten, kun me saatiin riistoja ja muuta. Se oli liian heikkoa laatu. Vähän samanlaista peliä Ilvestä vastaan. Ensimmäinen puoli aika rauhallista ja ehkä aika syvällä joudutte olemaan nyt molemmissa peleissä se ensimmäisen puolen. Tuntuuko siltä? No en niitä ehkä vertaisi niin paljon Ilves-peliin tätä. Silloin oli paljon sekavampaa. Molemmille joukkoille silloin eka peli Luonnonurmella ja vähän epätasaisella. Kyllähän tänään oli sillä niin kuin organisoidumpaa peliä puolin ja toisin. Miten sitten toinen puoli, joka teillä tuli tosi hyvä vaihe siinä 60-70 minuuttia? Miten sä tunsit itse siellä kentällä? Mitä siellä tapahtui? No joo, ihan toka jakso alkuun niin KUPS ihan hyvin edelleen piti palloa, eikä me ihan niin kuin päästy prässäämään pallollista pelaajaa, mutta sitten vähän ajan päästä, niin kuin sanoit, niin alettiin saamaan pallosta kiinni ja myös pitämään sitä sitten ja liikuttamaan KUPS-joukkuetta ja sitten pikkuhiljaa niin kuin lähemmäs maalia myös. Kavennus saatiin aikaiseksi ja ihan hyvä tunne oli senkin jälkeen, mutta sitten tietysti siihen 3-1 maaliin, niin sen jälkeen oli enää vaikea tunne. Niin, 2-1 kavennus ja siinä teit kauden toisen maalin. Miten analysoisit omaa rakkiin? No ei, en mä tiedä. Hyvä rankku meni maaliin ja maltti ja fokus tehtävässä ja tehtävän suorittamassa. Tees nyt kolmas tappio, niin sitten tietenkin syö. Teillä on ollut tilaisuudet tasoittaa pelejä, se syö teitä tietenkin. Miten sä nyt luotat tuohon tulevaisuuteen? No kyllä ihan luottavaisin mielin kuitenkin, että ihan pääosin hyviä suorituksia. Toi Ilves-peli oli kokonaisuudessaan meiltä vähän heikompi ja tänään oli kuitenkin niin kuin todettiin tässä, niin toka jakso jo ihan hyvää tekemistä ja myös KUPSin vastaan oli pisteitä otettavissa, niin kyllä tämä tästä vielä. Kiitos Sebastian. Voit jatkaa veriyttelyä, oli vähän kauden jatko. Ja jääkö Jussi Nuorelalle nyt mitään tuohon lisättävä, aika tyhjentävä vastaus tuli pelaajalta? Mitä lisäisit tämän päivän pelin tai miten sä näet tämän päivän pelin? No joo, kyllä tuohon tietysti aika paljonkin voi lisätä, että mut joo, eka jakso oli niinku selkeästi hankalampi, mutta aika paljon osittain sen takia, mitä Seba just tuossa sanoi, että oma pallollinen pelaaminen vähän tökki ja ennen kaikkea semmoisia helppoja virheitä pallossa tuli ihan turhaa, että mistä se sitten taas johtuu, niin sitä on vaikea sanoa. Mutta mä oon samaa mieltä Sepan kanssa, että toki KUPS hallitsi ja oli niinku niskan päällä, mutta siltikin, jos katsotaan niin kummatkin maalit, niin olihan ne meiltä täysin lahjoja. Ensimmäinen maali, että osku siinä taisi vähän kompastua ja sen takia pallo meni maaliin, ei saanut torjuttu. Toinen hyökkäys tai toinen maali, niin meillä oli vastahyökkäyksen paikka ja ihan älytön harhasyöttö ja siitä mennäänkin jo sitten kovaa toiseen suuntaan ja pallo on meidän maalissa, että kummatkaan tilanteet ei ollut niinku
Joo, totta kai niin kuin, tavallaan viimeistelty hyvin, mutta et, ne oli meidän huonoja suorituksia ja kuksi hyvyyttä, mistä nämä tilanteet lähti. Ja, tota, noin, et siinä mielessä et, tietysti tulos aina muuttaa aika paljon sitä ja mun mielestä vääristää sitä kuvaa, että et ihan hyvin se olisi voinut olla 0-0 se puoli aika, vaikka me siinä niin kuin, kuksi hallittikin peli. Et, tavallaan ne pystyttiin kuitenkin niin kuin, tosi vaarallisista paikoista pitämään niin kuin, kupsi pois. Eka jakso tai toinen jakso sitten, niin selkeä ryhtiliike siinä, että se oli niin kuin sen alun jälkeen, kun päästiin siinä vähän mukaan, niin tota, se oli meiltä ihan loistava peli. Et en mä usko, että kauhean moni joukkue täällä on pystynyt lyömään niin kuin kupsin tollain niin sanotusti vähän köysiin. Että tultiin siihen mukaan, tehtiin, saatiin se maali ja tota, sen jälkeenkin niin meillä oli hyvä hetki siinä ja koko ajan oltiin pallossa. Ja pystyttiin hakemaan sitten tasoitusmaaliin ja tietysti se, niin kuin se kolmas maali, niin rankkari, se oli meitä taas vähän semmoista niin kuin naivia niin sanotusti, että kyllä meidän niin kuin isoja semmoisia oppirahoja me nyt tässä maksetaan, että tämmöisiäkin peliin niin kolme niin kuin tavallaan lahjamaaliin me annettiin, että mun mielestä se ei niin kuin, mun mielestä kupsi ei ansainnut missään tapauksessa kolme maalia tänään, että kyllä me niinku annettiin ne heille, plus niinku sitä myöten myöskin me annettiin heille kolme pistettä, että tota noin, en mä nyt välttämättä ihan ole sitä mieltä, että kupsi ansaitsi tänään voiton. Miten nyt siirret seuraavat peliin ne hyvät asiat? No ei tässä mitään, mun mielestä me jatketaan samalla niinku tavalla, miten me halutaan pelata tätä futista ja tota, tietysti niin kuin tärkeä asia, että meidän pitää oppia virheistä. Et semmosia, ne on tässä vähän liikaa niin kuin lahjoitettu, että niin sanotusti niin kuin, ehkä miltä peli on näyttänyt ja pelitilanteet on tuolla kentällä ollut se 90 minuutin aikana, niin kuin mun mielestä meillä on ihan liian vähän pisteet siihen nähden. Tämä on niinku meille semmoista niinku oppimista koko ajan, että tässä sarjassa niin ei niinku saa yhtään mitään ilmatteeksi ja semmoisia pieniä virheitä meille tällä hetkellä tulee liikaa, mistä niinku koko ajan rokotetaan. Nämä on semmoisia, niinku, että tietty, mä just tuossa sanoin jätkille, että jos emme niinku opita, että jos me niinku annetaan 2-3 maalia per matsi, niin se on ihan sama kuin hyvin me pelataan, niin ei sillä pisteet saa. Että niinku tavallaan tällä pelillä voisi saada pisteitä, mutta ei niin kauan kuin nämä virheet jatkuu. Mutta maalejahan on tullut kuitenkin 9 maalia ennen tätä kierrosta eniten Veikkausliigassa, että maaliteossa se nyt ei ole ainakaan kiinni. No ei, siis me ollaan pystytty tekemään maaleja ja ollaan tota noin, pystytty luomaan paikkoja ja mun mielestä me ollaan joka pelissä meillä on ollut sauma olla saada pisteitä ja se on tietysti semmoinen asia, mikä pitää antaa meille itseluottamusta, että tota noin, joka pelissä on ollut mahdollisuus saada jotain, jopa tänäänkin, mutta toki jos tämmöisiä maaleja me päästetään, niin emme saada yhtään mitään. Niin, kiitos Jussi Nuorela ja teillä on mahdollisuus voittaa sitten Valkeakoskella muistaakseni viikon päästä. Onnea sinne. Kiitos paljon. Joona Vekeli Kups ja lähdetään purkamaan Kupsin peliä. Mitenkö sä näet tämän päivän peli? Aika kaksijakoinen jälleen kerran. No joo, aika kaksijakoinen silleen, että eka puoli aika oli mun mielestä hallittiin peliä ihan täysin, että VPS pääsi muutamaan vastahyökkäykseen, mutta ei sen enempää, että tehtiin ne kaksi maalia siihen. Toka puolella sitten vähän niin kuin, en tiedä mitä tapahtui. Tuntui, että lopetettiin prässääminen ja päästettiin vähän niin kuin VPS mukaan siihen peliin. Niin mistä se johtuu? Se on nyt vähän toistunut useammassa pelissä. Ensimmäinen puolella aivan loistavaa, sitten toisella puolella ote katoaa. Onko se fokus nyt keskittyminen vai kuntopuoli vai mikä siinä on? No tuo on itse asiassa tosi vaikea sanoa. Uskon, että aletaan vähän niin kuin toivottavasti se ei ole sitä, että aletaan vähän liikaa puolustaa. Et
siinä monesti sitten käy, että jos vastustaja pääsee mukaan ja tekee sen maali, ja sitten tulee pieni paniikki. Mutta onneksi ollaan pystytty puolustamaan silleen, että ei päästä hirveästi maalle. Miten sitten tänään, mitä mieltä olit omasta pelistä? Ainakin juoksukilometrejä tuli paljon ja sitten avaus maali Veikkausliigassa KuPSille. Mitenkä kommentoisit omaa peliä? No oma peli, siinä on välillä hyvää, välillä huonoa, että huomaa, että ei ole ihan vielä pelannut monta peliä silleen, että vaikea pre-seasoni, että vähän liikaa ailahtelee vielä omat pelitasoit. Sitä pitää saada vähän nostettua, niin hyvä tulee. Niin Simo oli sulta kysynyt, että väsyttääkö viikkona, mitä sä vastasit? Ei tietenkään väsytä, aina on palannassa pelaamaan. Hyvä. Ei muuta kuin hyvää jatkoa kaudelle. Joo, kiitos. Kiitos. Simo Valakarin kommentti. Salama alku ja sitten semmoinen pikku hyytyminen. Joo. Salama alku, hyvin aloitettiin taas, kaksi maalia siihen ja hyytyminen jo eka jakson lopussa. VPS pääsi siellä mukaan. Puolella käytiin huutamaan siellä läpi. Aloitettiin hyvin toka jakso taas. Ja sitten tuli hyytyminen siihen, että ei missään nimessä meidän parhaimpia pelejä, mutta kertoo tietyllä tavalla tämän joukkueen luonteesta, että ei nyt loppujen lopuksi hätä ollut, mutta ei me pelattu niin hyvin kuin me oltaisiin haluttu pelaa. Tietysti sellainen vastustaja mukana, joka rupesi saamaan syöttöjä omilleen ja me ruvettiin missaa syöttöjä, mutta silti todella ylpeä jätkistä, että miten ne hoiti sitten loppujen lopuksi tämän homman. Niin siinä ehkä se syöttökombinaatiot vähenee siinä, kun se hyytyminen tapahtuu. Painotat sä sitä vai mitä te teette puolijalla? Mitä asioita sä painotat? Nyt sä oot varmaan itsekin huomannut tässä, että näin on käynyt. Joo, ja mutta se on tietyllä tavalla, tai jännä homma tää futis, että me ollaan joka pelissä johdettu. Ja tietyllä tavalla kyllä saattaa vastustajallekin, vastustaja rupeaa ottaa riskejä, vastustaja rupeaa laittaa enemmän miehiä, ja tietyllä tavalla rupeaa pelaamaan niin, että ei ole mitään hävittävää, kun taas meillä, mitä meidän pitäisi pystyä paremmin tekemään on se, että me ei aleta pelaamaan sillä häviämisen pelolla, että meillä on jotain menetettävää, että meidän pitäisi vaan siitä jatkaa ja hei, me pelataan hyvin, jatketaan, tehdään lisää maaleja ja ajatellaan niin positiivisesti. Siinä tulee tietyllä tavalla vähän semmoinen pelidynamiikka, mikä siinä on ja siitä joka päivä tehdään kova duuni. Niin tuossa Joona mainitsi kanssa, että ei ole näitä 90-vuotiaita hänellekään ihan hirveästi, mutta se varmaan myös vaikuttaa joidenkin pelaajien suorituksiin siellä pelin loppupäässä. Erittäin hyvä pointti, Jyrki, ja niin kuin olen sanonut, että me ainoastaan tulla parantamaan tästä. Ja tuo on just se, että me harjoituskausi on niin rikkonainen monella tärkeällä pelaajalla, niin ei missään nimessä sovia semmoista perustaa siellä, että jaksaisi pelaa koko 90 minuuttia. Ja se todella vaikuttaa niin kuin pelaamiseen, niin kuin ollaan nähty. Mutta silti taas tänään haettiin voitto, niin tosi kova jengi. On ja tosi kova jengi, 26 tappiotonta ottelua alla, 5 voittoa peräkkäin tässä avauksessa. Tämmöistä en muista Kuopiossa tapahtuneen. Se on aika hyvä suoritus. No niin, se on ihan fantastinen suoritus ja tämä on kova sarja ja tässä täytyykin niinku, joo. Mutta tietyllä tavalla niin kuin monesti sanonut, me ei uskota mihinkään putkiin, ei voittoputkiin, ei tappioputkiin, että jokainen peli on se uusi mahdollisuus ja meidän täytyy tehdä asiat hyvin siinä just pelissä ja joo, tänään tehtiin näin, että riitti voittoa ja nyt on kiva pari päivää huilataan, nyt on eksoottinen vierasreissu Mariehamina ensi sunnuntaina, että se oli kiva nähdä jätkistä, että se on tosi tärkeää, että me nautitaan jokaisesta näistä voitosta ja näin isoja hommia, jätkät laittaa paljon duunia ja ei tänään tule helpolla, mutta näki jätkien silmistä sen, että siellä on paljon kapasiteettia vielä parantaa. No ei muuta, Simo, hyvää vappua ja relataan nyt. Kiitos samoin.